Heipä hei. Oikein hyvää varhaista ajankohtaa purkavaa aikaa, mitä ikinä, missä ikinä ootkin, kuka vai ootkaan. Minä olen Ave ja hän on Shoki Posliin. Peli on Fallout 4 ja tänään mennään Fallout 4 läpi, niin käpi vain rupsahus. Viimeksi jätiin siihen tilanteeseen, että meidän sankarimme Shoki Posliina. Posliin on suvun räväkin jäsen. Rosvoilusta ja puukottamisesta ja kaiken näköisestä hiippailusta kovasti tunnetuksi tullut noille Bostonin seuduillekin. Jäi siihen tilanteeseen, että kiipisi tänne kirkon katolla ja surmasi Deathclawn ampumalla, nyt kun ei päässyt puukotusetäisyydellä, mutta niin kuin viimeksi nähtiin, niin puukollakin se ihan hyvin onnistui. Hetken ei ole ihmetellyt, miksi täällä katolla on tuo. Kollegahan tästä syppää tuonne vuorolle. No ei varmaan yltää sinne. Mutta ei ole kolmannella, niin ei mennyt jalka poikki. Tuolla on joku järjestelmä. Suuria niitä linjoita näyttää. Ennen kuin me ei jaksata kantaa, mutta kai me nyt yksi lihaa jaksata. Mikä se piippeli on mennyt? Piippeli. Tuolla. Eikö se ole taas Deathclaw? Eikö mikä hitto tuo? Se on se Brotherhood. Näin. Paljonpa teistäkin iloa oli tässä, kun satana Tyrannosaurus repei hyökkää kimppuun. Nuo vaan tuolla Pasteranikin, jotka on satana Hanslanker. Panna tähän savea, niin ei tuota jouta eiliseen takaisin. Niin kuin joskus on käynyt kerran, ei koskaan tosi monesti. Siellä oli se möteli. Eli ammu minua, että minä ammu takaisin niin, että heivahtaa. Hievahtaa koko ukko. Täällä oli tämä kapakki. Joutava paikka. Onko ranta. Puloskin suoja. Jota ei ole korkettu eikä isketty. Eikä tätä rasia. Hyi helvetti, mitä heitto. Hyi saatana. Sitten meillä olisi päätöksiä tehtävänä, että lähdettekö ylittämään tuo jorpakko tuosta vai lähdettekö kiertämään tuota eteläpuolta. Me kiertämään tätä eteläpuolta ainakin sen verran, että nähdään vielä, oliko täällä jotain muuta merkittävää ja merkillistä kuin tuo poliisiasema esimerkiksi. Tuolla käytiin tuolla vuorolla, käytiin tuolla kirkolla. Tämä on kaikkein merkittävimmät asiat. Tekevään. Tuolla on kuin näköalakallio, mutta katsotaan ensin tästä, missä ei ole näköala. Hyi selvetti, mikä näköala. Tässä joku rekisteri jostakin puhista. Siinä on nähnyt vielä legendary rabbit. Ei näytä kyllä jäniksi. Mutta samalla se puukottuu kuin jänis. Kuinka legendarinen hyvänsä. Nahkainen oikea jalaka oli sille. Chance to disarm melee at run heat. Tuommoinenhan jossakin joku ominaisuus oli. Jos se hiton Piperi joskus vielä löytyy, niin mä lykkään sille sylliin tuon koko kamppan. Mä en sille näytä, jos se ikinä minä tullut. Näytän sille närhen peniksi. Puotellaanpa täältä tämmöstä niinku... Pystytäänkin tämmösiä... taskumunia ja sokeriräjähteitä ja porkelimpi biinejä. Eihän me niinku syyä semmoista jotakin mummon muusia. On semmoinen pottumuusia kuin nyt mummon muusia. Ollaanko me tätä supermutantteja? Ei, kun me ollaan tavallisia. No ei oikeesti, mulla on laktosi intoleranssi. Noniin. Mut kaikilla ei oo. Ja ne on mutantteja. Super tai ei. Mutta jos näette esimerkiksi tässä pelissä, että joskus joku näytti maitotuotteita ilman ongelmaa, niin ei vaan näkynyt muualla kuin supermutanttilähirissä ja sitten Raidere. No niillä muutenkin on ongelmia, ne tekee ihan mitä huvittaa. Toivottavasti tässä ei muuten ole mitään vallaita tai haita tässä pelissä. Nyt yhtäkkiä tajusin, että
Ehkä V alkaa ihan kaikilta turvassa. Päinvastoin. Jos tuommoinen niin säteilyttynyt tätä vesi, niin täällä varmaan kasvaa niinku kaikista ärhäkeimmät eläimet, kerta täällä on kasvejakin. Tämä on tuossa kyllä näyttää aika tyhjä. Jotenkin vaan tuntuu tosi väärältä olla täällä vedessä koko ajan. Niin kuin me on 4 kuukautta vältelty vettä kaikilla mahdollisilla keinoilla, ettei me edes astuta jalalla sinne, ei edes etujalalla koskuteta kärki. Niin ei. Niin nyt me mennään vaan tuonne niin sukelluksiin ja hukkelluksiin ja huijaa järven poikki niin kuin väinämmöinen sorsi. Mikä hita on? Onko tämä nyt se ydinkraatteri? Kuitenkin me oikeasti ydintuholle asti. Ehkä. Katsotaan vaan, rupiako sä, että joo. Nyt rupiaa lämmittää ihoa. Katsotaanpa, voinko me kurkistella sinne vähän ärsyttävästi kevyesti. Katsotaan vähän tuosta käriveittiä ja vaihdetaan vaatteita. Ei niinku mitään panssaria tämän kanssa. Vieläkin me ollaan raskaita. 27. Montako strengthia minun vaatteet antaa? Niin mulla pitäisi olla se voimaharviska nyt tässä. Että mä jaksan liikuttaa ihtiä, niin tai sitten todella paljon vähemmän tavaraa. No. Nyt mä tiedän. Pitäisikö mä ton lasitkin päästä? Vissiin. Kumpi näistä? Right leg. Ei kumpikaan niistä. Right leg. Right arm. Tuo. Karisma ja äly. Kuulostaa meiltä. Musta sankas tuli. Sitten heti rupes sättelemään kuin hullu. Apua, apua. Missä se on rapu? Nyt selvettiin sieltä. Miten tämä vieläkin sätteli koko ihminen? Mitä helvettiä yhtäkkiä satana? Sätteli kun rit. Aid. Aid, aid, aid. Medihin. Run away. Tää varalta yks, tää on rad, eikö se ole varalta kun varalta. Tiedä milloin alkaa ukko sättele, kun Elsi paha siinä. Semmonen lavakarisma, että oksat pois hannuksen. Oh. Mitä persettä? Nyt ei tässä ole sokin päivä tänne. Ehkä sukella sinne, niinku hanhi. Ei satana ranaatti tuli vielä perryyn. Sen ranaatin voi heittää vettä. Eikö se ole ihan niinku... Se on vissi täällä lain mukaista. Ei se ole kussa. Se oli tää miten... Molontovi. Polttopullo. Harmi kun veessä ei voi sniikkailla, mutta toisaalta tässähän oli seuraava perkkitaso, että VL:ltä tätä ei voi havaita enää ollenkaan, kun valo taittuu veen pinnasta. Realistisesti tulee ray tracing tähän peliin. No niin, kato, hyvä, että otettiin RadX. Se on vähän outo, että miksi tässä välissä niin kuin vesi säteilee ja maa ei. Oikeastihan se menee just toisinpäin. Vesi suojaa säteilee. Niin ei tarvitse olla joku 3 metriä niin kuin V-pinnan alapuolella, niin ei mitään ongelma, jos siinä on joku ydinreaktori vieressä. Ehkä vähän liitona, mutta... Ei paljon oikeasti. Tästä mun varsin. Sama ottaa noita supermutantteja. Kato haluaa. Skirmishin permission. Enforcer, pernforcer. No, no.
räpsehti. Kehno on kyllä näkyvissä. Näkeeköhän supermutaatit sumuun ja savuun läpi. Se oli posliina näkee vaan päähän auttavasti. 39, se on riittävähän. Jos pasi posliina osuu sitä, niin osuu sokiin. Noni, seuraava. Skirmish bird. Se ei tiedä, mitä se ampuu. Seuraava savu uunista ulos. Tuva. Siin. Keskelle naamaan laki. Oh fuck. Aika sneaky noin isoksi pojaksi. Miksi supermutantti naisia ei ole ikinä? Ei sillä, että se olisi mikään seksuaalinen fantasia välttämättä. Riippuu muuten enää. Nyt kun mietin tarkemmin, niin haluaisin tutkiskella tätä aihetta ehkä joskus. Missä on kaikki supermutantti naista? Onko jossain pelissä ollut? Jättäkää kommenttia, jos muistatte, ja oliko seksi. Ei tarvi olla edes objektiivinen näkemys, saa olla subjektiivinen. Objects in the mirror are closer than they seem. No ne, haastakaa te mutantit, supermutantit esinahka ja kaikki se alla. Mä tää enemmän happoa. Ettei liikimisen. Vähän RadXen lähti. Se ei kyllä kauan vaikuta. Tällä on kova aineenvaihto. Soki posliinilla näissä tilanteissa varsinkin kiihtyy aineenvaihto hyvin tehokkaasti. Kun se kaarella tuosta kaiteen yli kohta menee. Sitä ei näytetä näissä jaksoissa. Jotakin sen verran annetaan soki kunnia, että ei näytä tässä mitään intiimitoimenpiteitä. Chris Traps. Viehän tuliaisena. Strongalle. Stronka. Sillä oli automaattinen putkikivääri. Mä oon ottava näppäri, että rakentaa putkikivääri. Se oli yllättävän vahva. Rocknack asussa. Järven koko ukko. Noniin. En tiedä mikä se tänään ydinluola niillä täällä on, mutta akvatyttö tai ei, niin en mene tuohon vetteen uimaan kyllä. Niillä on ihan oikein tämmönen joku ydinjätteen tämmönen lastauspaikka. Itekö ne mutantit on tuon ajanut tänne? Eikä ne mahu auttaa. Mä luulen, että ne ajaa yhtä hyvin kuin keskimääräinen kuski tuollakin kaupungin liikenteessä ajaa. Mutta se, että mahtuu kun ne sinne koppuun. On nähnyt kyllä aika hirveitä kuskeja täälläkin. Ehkä Tampere muistuttaa Oulua vähän siinäkin suhteen. Mutta ehkä Oulussa on, miten sen sanoisi, totuttu pyöräilijöihin enemmän. Jopa! Sukella niinku äyriä. Minulla on katkara, minä olen katkara. Kylmää vettä nimittäin. Joko mä tämän ryöstän? Eikä se voi olla, kun mä ikinä ennen aloittaa. Ei sitä ikinä tiedä. Joskus unessa jos ryöstää jälkeen, niin sitten saattaa myöhemmin olla, että onkin ryöstänyt sen oikeasti, vaikka ennen edes ollut se. Eikä ne ole niin kuin sinänsä ennen unia, vaan ne on niin kuin tavallaan semmoisen, missä niinku vaan projisoi yhteensä eri aikaa. Kyllä te tiedätte, kyllä te tiedätte. Kun tavallisesti ihan asiat niinku tapahtuu niinku koko ajan. Ja sitten me niinku tavallaan niinku kronologisesti saavutaan siihen paikkaan, missä se jo tapahtuu ennen kuin me saavutaan. Mutta kun me ei saavuttu sinne vielä, niin me ei ole ollut todistamassa sitä tapahtuu. Jumalauta, mitä helvettiä taas. Joko taas sama homma?
Äkkiä lääkki. No. Uskomatonta veijari. Ei siivuakaan etelään kestä lähteä. Ei siivuakaan. Mutta joskus sitten niinku, semmoisella niinku, ei-fyysisellä tasolla, niin kuka sanoo, että täytyy liikkua kronologisesti. Se oli oikea kysymys, ei mikään retorni. Voitte ottaa kommentteja. Nämä on vaan ajatuksia. Ei mitään ismejä. Minä en oikein allekirjoita hirveästi. Mutta kaikkea on hanska mieltä. Filosofia on kaunis. Se on ehkä ihmiskunnan kaunin keksintö. Sen takia meillä on kieli. Sen takia, että voidaan tehdä siellä sillä tuottaa toiselle mielihyvää ja keskustella filosofia. Mutta se on vaan meillä tarve. Se on mikään ismi. Se on mikään. Noniin. Setismi. Jatketaan. Posliinismi. Hei. Mikäs kämpi tämä? Teillä täällä assu. Tämähän on ihan hyvän näköinen mökki, mutta täällä on niinku partiojärjestöt nyt kaikki. Mä en luovuttaa. Ettei täällä mukaan olisi ketä kotona. Electrical Hobbyist. Club. No, sokiposliina onneksi ei ikinä lause ansaita mitään. Hirviä paha kerros. Tämä on vähän tähyväs. Onneksi ne rotelhuudit ei ole tullut sun meitä varten. Toivottavasti. Mitä persereikää? Mitä hittoa? Mitä hittoa? Mikä hemmetti se oli? Tuo satanan talo, kun se sätteli vai? Ampukoneella helvetin kammapommilla siellä ne rotajapurit vai mitä perse homma. Sitten talon katto, kun satteli noin pirusta. Uskomaton setti. Katsotaanpa vähän. Piep. Red away, motherfucker. Red away. Like there's no yesterday. Yesterday. All my red seem so far away. Now I think they are here to stay. No, wait, I have still some red away. Red away, what a wonderful new drug, boom, boom. Muistatteko Red Away tuon mainosbiisin, kun teki tuota Beaglesi? Electrical Hobbyist. Olikohan se joku... Onkohan se niinku joku ansa, joka sitä aiheuttaa, tai joku semmonen... Joku niinku sättelyvansa. Katsokohan tätä. Jaa, se mad motherfucker. En voi juosta. No ei mulla mihinkään kirkkää. At your face. In your face. Unlock master. Welcome to the Greater Massachusetts Electrical Hobbyist Association. Nobody's here right now, so please leave a message. Hello? Is anyone in there? No. Se sanoo, että kukka ei ole kotona, joten... Eikö se ole vähän niinku ilmoitus siitä, että jos sä oot ovea auki, niin sä oot mennä sisään. Vähän sanoo, että ansoja on odottavissa. Kellari on erikseen. Mulla on vaan kiinnostaa, että voiko tuota säteilyä kytkeä mistä pois päältä. Ja se, että tarviiko tuo tykki hajottaa esimerkiksi. On laukia, kun se on vain jos nämä laukii. Kyllä ne voittaisikaan purkaa.
Nyt vähän voi juosta. Joten sikäli mielenkiintoinen tilanne. Vaikea hypätä, kun ei voi juosta. Hyppy onnistuu, mutta niinku pittus hyppy on vähän hankala. Miksi ei näitä osia voi ottaa? Nämä on smurfin jäljet. This arm that you see right here before you is the arm of Christ Almighty. Niin. Kuumottava nukke. Toisaalta voi sanoa vaan pelkästään, että nukke. Hyi! Mitä hittoa? Hito papaattipistooli säikäytti meikäisestä ihan peripohjaisesti. Onneksi on kroonin täytyy nyt rahoittunut uuden lääkkeen avulla jonkun verran. Tuli paljon kiinteämpi paskaus. No niin, anteeksi. Anteeksi, mä oon luvannut, että mä en puhu ikinä totta ruumiin tapahtumista tässä sarjassa. Taustamme rikomus. Laser scatter. Kun mä haluan sitä kivääriä, mä haluan vaan tuo värki. Edelleenkin on vähän epäselvä, että mikä täällä sattelee, niin mä oon perkeleesti, mutta tuota... Ehkä se selviää siellä kellarissa, en tiedä. Lyllärrytään nyt sinne kellariin, eiköhän meillä mikään kiire. Koetta vähän hohtavaa sientä väliin, niin paremmin taittuu matka. Täällä on nämä. Matka on pitkä, ei kutia näe. Hopp! Uskomaan. Schelleri. Onneksi palasin shokilla, enkä pasilla. Knullare. Te jätte knullare. Oi, vilken olika knullare. Noniin. Aikookohan ton robotti niinku ruveta rottuina? Onkohan se rottuna robotti vaan joku muu muoto? Se on kyllä punaisena. Tuo painopeitto näyttää, että se olisi kytketty siihen robottiin. Joten se ei välttämättä edes hyökkää. Toisin kuin me, jotka hyökätään aina. Luuleeko se, että jos me pidetään suojapukua, niin me oltaisiin silti, että se suojaisi niitä. Robottipuu. No. Eipä räjähdä. Meillä on suojapuku päällä. Se on ihan turha ruota. Ei robottipuukko ole paremmin kuin meidän oikea tämänhetkinen puukko. Onhan nämä kaikkea posaa ja mosaa. Puukotetaan ihan samalla puukolla kaikkia tasapuolisesti. Mikä heitä on noituri meidän mukaan? Sokiposlina ei ole noituri ollenkaan. Se ei tarvitse kahta miekkaa. Se piekse hirviöt ja ihmiset, eli oikeat hirviöt, ihan samalla. Samalla vehkeellä koko saakka. Olkot Assault Roni, Assault Toni, Assault Pasi, Assault Leena, Assault Vaari.
vaikka Assad Arto Brykkari, niin ihan sama kohtelu kaikille. Samalla voitteella voi olla jokaisen hampa, niin kuin meillä sanottiin. No, Stripwire. Pen Pineapple. Miksi tätä voi tätä johtoa tästä kautta ja johtoa? No, no. Vähän parempaa ansa. Ei niin hyvä, ettei joita oikein paha. Uskon on märkä. Mexico. What if I do? Ja on viritetty joka kohtaa joku värkki ja viritä. Tietokoneeseen ja tietokoneen ohjaa tänne ulos. Nyt täällä ei ainakaan täällä alhaalla enää sättele, että joko se liian räjähti sinne se, mitä mikä ikinä sillä on räjähtääkseen. Sitten tähän tietokoneelle hattu. Pistetään pojalle pipolkaa! No. Terminaali. Oho, siellähän on kaikennäköisiä kasetteja. Onkohan rallikasetti, rallisuosikit. Assault room. Enpä usko. Turret. Voiko se itse tuhoutua? Hyytön terminaali. Ei mitään mitä pyssyllä ei olisi voinut ohjata. April, March. TC. March on ennen. Classes. No, jos joskus joutuisi niihin hommiin, niin onpahan lasit. Mustat lasit käy varmaan yhtä hyvin kuin mikä tässä on. Entä tämä? Se ei ole mikki. Okei, okei. March 15, play. I know you're in there, so just open up. The boys saw you up here yesterday. Look, they ain't gonna wait, and I ain't gonna wait. We leave in the morning, so just finish playing hermit and have your ass at camp by sunup. Onko tää siitä samasta perheestä kuin mikä se oli se yksi tiuku, joka oli marissu sinne tietokoneeseen? Marsu. Katsotaan. What in the hell's wrong with you? You don't get to vanish like this. I don't care how many booby traps you hide behind, Coral. We're still booby. Here. He's your kid, not mine. So you better get your booby shit together mine and find us when you're done with this idiocy. Booby. Boob. Boob. Maybe you figured out something a long time ago and I'm just learning it now. Just wasn't fair, Coral. Not for this kid. Yeah. Sure thing, kiddo. I'm hungry too. And there's nothing for us here. Let's go. No, ei toi kyllä valas. Mulla on sun mittaava siitä, mitä täällä on tapahtunut tai ei tapahtunut. Tätähän muualla. Come on, well. Jos me saatiin se sättely tyrehty, niin me on tehty palvelus tälle koko maapallolle. Kaikille, jotka ei tykkää sättelevistä huoneista. Täällä kuitenkin vielä edelleen jotain. Sättely. No. Mä lähdetään johonkin, missä sä oot teillä vähän vähemmän, eli itse. Perinteisesti. Noniin, nyt ollaan riittävän kaukana, niin voidaan vaihtaa taas oikeimmat tuntuiset ryysyt. Rimmauslasit päähän ja Rocknackin kostyymi. Sitten... Hätkinen, mikä sitä ylhäältä ja... Rocknackilla. Geniosittelin se charisma, strength and endurance, charisma ja intelligence ja sitten jonkinnäköinen hattu. Olisiko se tuo kornihattu? Tähän olisi kyllä kypäräkin.
Se metallihelmetti on vielä niin parempi kuin tuo. Meillä pitäisi ottaa armorsmith se skilli varmaan, että voisi viritellä. Tosiaan tuntuu, että tarviiko, voiko ilman sciencea tehdä kohta enää mitään. 12 ja 6. 10 ja 3. Tää on vaan niinku yksinkertaisesti vaan huonompi. Mutta tämä on hieno. Se on tyli ennen tarkoitusta. Silti minä olen edelleen liian painava. 337 kautta 345. No. Ja mennä etelään sillä säteillä niinku porukkaa. Mennään itseäänpäin. Meillä sitä paitsi, pitäis meillä jonkun verran mennä etelään, jos me ajataan sinne se apinoitten varmi, vaan mikä Siiselin varmi se oli. Joku varmi se oli. Somerville. Se saattaa olla muualla kylläkin. Joku palli se oli. Pallifarmi. Pallien maatila. Pallista. Protokolla. Joo. Joku tie, mikä vie, mihin, minne vie. Kuka ties. Östingästä. Ah, Ekretorsi on tuossa niinku aivan nurkan takana, jos kurkistella. Eli tuo on se, mikä, missä oli se silta, missä oli ne robotti. Ja täällä oli se hassu uiva nainen. Ja Somerville. Se on Somerville. Kahtokaa, tässäkin setää päässä vielä joku tietokeskus. No niin, siellä on tuo. Myöhän voidaan nyt sitten, jos halutaan, niin vaikka ihan mennä uimalla tuonne uuteen paikkaan. Jos ne robotit ei ehkä viiksellä taas tuolla sillä äärellä. Siellä näkyy tuo meidän Ekretors Marina. Niin kuin näette, niin sinnekin joku ehtinyt käydä jo rakentamassa vähän. Älä aina vaan rakenna, älä koko ajan rakenna. No niin, Red Rocket. Niin kuin tuommoinen vene. Se on veneilijätty tuommoinen meidän oma pikku tuommoinen kiikeli vierasveneessä tai vene. Vierasvene satana. Minkä on pojat lentämässä sillä rupeelive? Siellä lentääkö pöllö? No, ei oikein hyppy lähde. Ei se haittaa. Soonot kunhan uija pystyy. Täällä ei ole valoista mitään, joka on apua. Oho. Potski. Potto. Näkyvyys voisi olla vähänkin parempi vielä. Ihan jonkun verran pikkasen. Vaikka keskellä päivän on niin sakijat veetät. Ei kerrassaan tehdä sehän koko lokka. En minkään näköistä. Käytti tuolla. Mikä kumma. Siellä on jonkun vene. Onkohan se ihan toimiva kampi. Ei mehän ole katulaillinen vehe. Mihinkä nää? Toivottavasti ne ei vallata tuota meidän linnakettä. Kattokaa nyt, se laskeutuu satana tähän suoraan meidän päälle. Hehehehe. Alahan kala. Kovalla työllä joku ahkerasti linnoittanut tämän. Jälkeen ei ole laittanut tänne tukia tänne alaan. No. Kukaan olisi vähän unohtanut tänne takaa seinälle. Kolla vaivalla ja sitten Rotherhoodi tullut. Jaa, täällä on vähän linnoitus. Mä otetaan tosta eteen. Eipä käy niin vaan. Se on niin hyvin linnoitettu, että tänne ei pääse enää soki postlinnakaan kuin helposti sisään. Kun näkyy tykkäjää ja hyrsky tälle. Siellä on turvassa kaikki, jotka siellä asuu, eli ei kukka. Paitsi siellä yksi sellainen ruttuna. Siinä on ovi jätetty kyllä selällä ja auki. Kun eihän ovella selkää sinne, miten se on vettä selää.
Sillähän on mahava. Sekin on aina happy. Joo, ei koi hyviä sisäänpääsi joo. Tuosta jos muuttuu muraaksi on lentä. Tai sitten jos osaa hypätä, mitä monet ei osaa, niin tästä. Mutta tuota, ilman hyppytaitoja, niin ovi. Ovi on nyt tie. Yläkerrassa täällä ei ole mitään vielä. Tänne saapii hyvät tilat esimerkiksi majoitukselle ja nukkumiselle, jos haluaa. Sitten täällä on kuitenkin tämä toinen puoli, missä on jo valmiiksissa talo. Pikku puutarha täällä aivan mukaan. Onkohan täällä vettä? Aini se vesi tulee tietenkin järvestä. Täällä tämä yksi hampuusi vaan satana istuu tuolla yhdellä ainoalla sohvalla koko paikassa. Niin muuttais pois tai alkais töihin vai ei? Baari on siinä, mutta ei, niin kuin, ei kiinnosta. Kun ei täällä asu eikä kättä töissä, niin mitäpä sitä baari. Parit sängyt siinä. Kato lähipäässä, jos sieltä tykkää. Kato maailmanmenoa. Tuosta muuri yli huuella porukalle, jotka tulee tuohon parkkipaikalle. Mouhottomu. Siellä on toinen retti toisempaan. Nää on sitten semmoset hyvät työtilat, missä ei vielä kyllä oo mitään, kun ei täällä asukkeita. Ja mukava pikku tämmönen kauppakin tälleen. Kyllä täällä minä asuisin, jos asuisin täällä. Viljelmiä on siinä niinku. Mut joku päivä sinne varmaan joku vielä muuttaa. Tää on kuitenkin aika kohtalainen infrastruktuuri olemassa jo valmiina. Toisin kuin toisella puolella, niin täällä on ihan se on tää niinku tuettu maahan asti rakentettu rösää. Sieltähän se vesikin taittapi saapua ja tullut. Mut miten se tulee, kun ei kuulu koneiden huriin? Niin, ei kuulu, kun tää on sivistynyt paikka. Täällä koneet hurisee täällä erillisessä rakennuksessa. Tarvi kaiken kansan koko ajan kunnat tuota pörinää suriin. Kiisselihöyryjä haistella siellä, vaikka toiselle se on se myyntivaltti. Täältäkin sitten, niin jos olisi vähän parempi aurinkoinen keli, niin tulisi aika runsaasti valoa tästä ritilän läpi, kun tuossa on vähän tämmöinen jopa erkkeriomainen. Tämmöinen niin kuin valokuistiksi sanotaan meille päin rakennuspiirissä. Niin siinä on tuommoinen kalteva katto, mikä päästään valoa tänne sisälle. Suht ehjät lasit on vielä ollut. Tuossa on tuollainen, että voi tehdä takaa-ovelle katsoa, tai sillä yrittää, joku vaikka yrittää nostaa rantaan tuolla tai sitten katsella tuonne sillalle. Ja sitten jos tarvii, niin tuosta voi päästää tuonne mehtään ja sitä pääsee tietysti tänne uloskin, jos haluaa. Tuohon voi vähän kaijetta rakentaa, niin tänne on niin helppo hypätä sisällä, mutta ulos pääsee hyppää. Mutta kun itsellä ei vielä asukkaita, niin sitten on laajennusmahdollisuus, mä tietin tuohon suuntaan olemassa, tai sitten tästä voi hypätä vaikka tuonne vettä, jos haluaa sukeltaa, eli kuin Lara Croft. Mutta jos haluaa sukeltaa olla eri tavalla, niin sitten täällä on tarkentaa, kun se on mun paikasta. Mutta, hitto kun mä täällä, kun ei täällä kettää, ei mitään tapahdukaan eikä oo. Jotenkinhän se on viisaan, kun kannaan sitten hermannismiehet, että soki posliina menee kauniille unille tässä. Tätä taas tuonne aamun huulille. Alkaakin tämän päivän seikkailu siinä paketissa. Huulipaketti. Huulio. Nyt tähän paikkaan esimerkiksi sopisi paitsi asukkaita muutamia vielä, niin joku kiva kattoterassi tai muuta. Sinne voisi tehdä tuosta semmoisen käynnin yli ja tehdä semmoinen. No, saakaa sitä yrittää selittää. Että työ voi tietää, mitä minä päässä piirtyy. Tässä on joku havainnollistamisväliin. Mutta ehkä nähdään semmoinen vielä joskus, ehkä terassi ja väline. Mutta katsotaanpa, mihin suuntaan seuraava tie vie. Se on suoraan etelään, Somervillen palatsi. Myöhän voidaan vaikka tuota jokia pitkin nyt nuohota ja mouhota menemään, kun ei meitä mikään siinä piettele, kun meillä on saakon geenejä nykyään. Tää pekolla, jos tykkäät sukeltaa laiturilta vettä. Niin kuin saakko.
sitten muuta kuin mennä. Niin hitosti eteenpäin. Vesi ohjaa meitä ja virta. Meidän ei tarvi edes nähdä päivänvaloa eikä auringonvaloa. Eikä sitä olekaan kuin keskellä yötä ja aamulla. Mutta seurataan virtaa ja saavutaan varmaan Somerville sitten automaattisesti. Meidän ei tarvi edes suunnistaa. Me voidaan tällainen. Tämä on pikamatkustus. Tämän takia entisvanhan niin sivilisaatiot ei sijainnut tien vaan joen vieressä aina jos mahdollista. Tai no, ei välttämättä joen, sanotaan, että vesiväylän varrella. Se voi olla toki järvi tai meriikin, mutta jokin se varsinkin on hyvä, koska se avaa pitkän matkan helpon ja nopean matkustamisen mahdollisuuden ja sen lisäksi mahdollisuuden kuljettaa tavaraa ihan saatanasti. Kohtalaisella vaivalla. Niin kuin tonneittain puutavaraa ja muuta. Täysin alkukantaisella menetellä. Joki on hyvä kova paikka. Joen varrella ihmiset on omaa vakia. Minä se joku lustiot. Vain. Meri on hyvä. Sekin. Sinne pääsee isommalla potskille ja se vasta auttakin liikuttaa tavaraa. Sitten jos ruvetaan mannerten välisestä asiasta ja isosta rannikkojutuista puhumaan, niin siellä ne oikeat sitten vallankunnat sieltä. Mutta näin mä Sokin Poslinen käytti jokia hyödyksiä ja käytännössä pikamatkusti ilman, että me käytetään pikamatkustusta, kun me ei käytetä. Ja saavutaan Somerville. Oho, niilläkin on tankki, tunkki. Kuka tuo? Gunner Private, se ei vaan niinku välitä, että me ollaan tässä. Me välitetään, että se on siinä, koska emme voi antaa sen pitkä tuota tankkia. Miksi se äsken välittänyt meistä ja sitten me ei saatu kuitenkaan sneakki-puolusta? En käsitä, mutta toisaalta. Tämä tuo on minun asia käsittää. Hei, älä jää jummiksi. Please, nyt tee oikea aika. No. Miksi sinä teit? Oh fuck. Katsotaan tätä. Tulukaupan perässä, niin saatte turpa. Tulukeihani pakkasen turpa! Tulukeihani pakkasen turpa! Niin. Puukotan turpa. Turbaani lentää korkaa kapteeniltakin kohta peräkontti. Niinku vanha marsun vai. Caring too much. Katoppa jos syö poronkäristystä, niin mitä sitten on niiltä. Food. Entä nyt? Okei, nyt on liikaa. Me voidaan sen lisäksi syödä parit. Mikä me syö? Ei me tarvitse syö muuta, annetaan olla syö. No niin, rupesi vähän hiipiminen luista. Siellä oli Kalevi, missä se? Seppi. Private. Kuleva. Oletan. No niin, rupesi vähän kaatumaan. Heinikosta käsi. Iguana bitch. Se oli tämän porukan Iguana Beach. Tuolla on aina kannereilla pitää olla yksi semmonen, kun niillä ei ole jarrua keksitty. Ei voi syöttää niinku armeijassa, lumukissa lisäksi. No, se on kesti. Se on yksi näyttää tekevän tuon sarjan sillä 10,5 vahingolla eikä sitä ensimmäistä pistoa. Koska eikä se muuten tekisi noin paljon vahingolla. En tiedä. Niin tai näin. Missähän se Piperi on? Sille olisi nyt hyvät harniskat tässä vaan. Se hävisi meillä jossain vaiheessa edellistä jaksoa ja eipä sitä ole sen jälkeen näkyy. Ehkä se jäi johonkin kellariin asumaan. Se on niinku kova vintelkä, jos se vaan niin oli lapsu. Siinä meillä on taas tankki ja sitä ei oikein saa mitään hyvää kuvaa. Nyt semmosen tankin tahtoo. Se on liian mallinen. Mikko Mallikas. Mikko Mallikassi oli semmonen kans lastenkirja, missä niinku
nuorille epävarmuille. Kun pojat oli kuitenkin nuorena aina omista kasseista sillä tavalla niin epävarmuja, kun kaikki ei osannut lukea vielä varsinkaan. Ne ei ollut kattokassisella seikkailuja ja kalpakassisella seikkailuja ja muita kassiaiheisia kirjoja vielä perehtynyt niihin. Niin sitten oli Mikko Pallikas, jolla oli sitten semmoiset niinku super niinku, se oli niinku todella niinku epäsymmetriset niinku kiveespussit. Sitten ne, se oli kuitenkin semmoinen niinku hymynaama. Se oli, kun se oli orpokodissa lapsena, niin ne oli tatuoinut sille siihen, että sillä olisi niinku iloisemmat kivekset. Missähän ne on ne asukkaat? Eikä joku ole polttanut niitä lapsia tässä. Eikö tuolla ole joku? You better not cause any trouble. Ei, kyllä ne on vielä. Any luck clearing out that trouble spot? Yes. Ei se niinku ei. Hello. I cleared that place out for you. Should be safe for your friends to move in now. Nice to have some good news around here. 92 korkkia. Kiitos. No niin. Niistä tuli minuuttimiehiä nyt meille. Oliko täällä nyt sitten jossakin se työpaja? Tuossa. Oh. Tyydytyksen antaja. Store Alt Chunk. Eikä se ollut se Batmanin vihollinen. Store Al Chunk. Heti laitetaan niin raktorit ja muu paska. Ette te näitä käytä. Ette ainakaan ennen. Koska minä määrään. Jos te liitytte minuuttimiehiin kerta, niin minä olen sitten kenraali ja minä sitten määrään. Että muistinko mainita silloin, kun kävin viimeksi. Selvittää nyt sitten tervehtiä minua joka kerta, kun mä tunnen. Muuten te olette siviilejä. Siviilejä ei tällä säästellä. Siviilit ottaa töihin. Nyt jos te haluatte olla alokkaita, teistä tulee matruuseen aluksi. Meillä on merivoimien arvo. Matruusi, patruusi ja Kallis Vallesman. Sitä on, mutta me olemme kuitenkin kenraali, mutta me olemme merikenraali. Tai emerituskenraali, EVP. No. Many a seaman I have conquered. Sen on sovi posli. Ylistää itsensä merikenraaliksi. Merijalakaväen kenraali. Mikä on edes merijalaka? Ja vielä avompi on avaruusmerijalaka, vaikka joka on niinku Space Marine. avaruusmeri, mikä? Ja merijalaka, mikä? Ja avaruusjalaka, mikä? Avaruusmerijalaka, väki. Tämä on ihan valtava tämä alue. Tännehän voi rakentaa niinku toisen semmoisen skylansa. Semmoisen, tiettehän, Poslarin vuori on täällä ja kaikki. Niinku koko linna. Jesta manjera gerber. Manjera. Nämä ajat on ihan paskoja. Raiderit syöksyy näistä läpi niin, että hirvistys vain käy. Että energiaa suojaa meiltä supermutanteilta. Nehän potkii nämä nurin, niin kuin teidän hampaat potkii sisään sen jälkeen. Rakentakaa oikea seinä, jos välitätte yhtä teidän hampaista. Ja käyttäkää edes purkkaa, herranjumala. Pihkapurkka ei ole mikään niin kuin uusi keksintö. Please, come on. Te kasvatatte kirjaimasti maissia, te voitte tehdä, niin kuin, te voitte tehdä purkkaa sitten. Jaa, voikohan se äijä lähteä viemään niinku karavaania, jos sillä on no, se niinku
lapset täällä. Ottako se ne matkailijat? Enkä mä niinku ole varmaa, enkä yritäis vihjata, että siellä aikoina syy. Hannu ja Kerttu on kuitenkin vielä tuollessa muistossa. No. Hannu ja Kerttu ja se posoivat ne lapset. Minä olen syönyt sen lapsen. Niin. Ei, minä korjaan kaiken. Piparkakku talous rupiaan satana vääntämään tuohon hänen päässä. Seppo, olisiko parempi, että me omaa piparia hirveä? Ei minä älä sanoa mitään. Minä menen limonadin jo. Eläke, toi umpalumpat satana hermostuu. Minä olen huolissaan muuten katoa. Seppo lapsen surma. Se jos ei ole minun nimi, niin mikä se sitten on, kun mä unohdan. Miksi se oli ensimmäinen vaihtoehto, mikä sinut tuli mieleen, jos olet unohtanut sun nimen? Se, onko se niin, että minun nimi on joko Seppo lapsen surma tai se ei ole mikään? Niin, voihan se olla, jos se on just sen takia ensimmäinen asia, mikä tulee. Mehän tämä nyt on. Mutta aika yllättää sille, jos ei se ole. Ehdottomasti. No jos minun nimi ei kukaan muista, niin voisiko se vaikka olla, että... Miksi tää nuotio täällä heinikossa? Tää on ihan satana epäpaloturvallinen. Eikö sitä, niin sitä ei voi edes siirtää tästä? No, kaivonen haluaa, että tuo koko kaupunki pallo. Joo, iso on alue ja ala. Puolustuksia ei ole olemassakaan, ihmisiä on vähän. Ei mitä nimittäin ihmettäköjä ruveta tekemään. Se on sen verran paljon tuo kello meille jo, että tämä homma alkaa olla tässä. Mutta laitetaan nyt sinne vielä tämmönen posti, niin saa pasterata tuo ukko sinne. Siitä vähän varjella omaa suhtasi. Ukko, mehän vahti. Voiko noita lapsia panna sinne? Läkätkö pois kontekstista? Ei, entä tuo ukko? Enter command. Eli näitä muksuja ei voi laittaa vahtimaan tuon. No niin, se on kuka naiset ja herrat. Sillä tavalla, että Esterin perä ja perästeri on meidän nyt valtaama uusi leiriä. Saa nähdä, ilmestyykö sinnekin yö yli, jotta rakennelmia taas vai ei. Ainahan nyt joskus on niinkin käynyt. Kiitos kun katsoit, jätä kommentti ja jätä pekolla. Tule kanavaan, mikä tärkeintä, me nähdään ensi kerralla. Terve ja murtso sports. Asia.